Umstieg zu U2 Richtung Messe. Next stop, Beltmopping. Change here for the U2 train. Bitte links aussteigen. Takaa sieltä lentokoneesta. Please exit the train on the left. Ennenhän oli niinku pienissä kysyklöissä oli aika luvallista. Niin. Välillä ypsääntyy. Finnair saa mustikka. Kyllä maistuu ihan Bloody Mary. Kyllä vähän voi olla se mielikuva. Se on kuskana. Mevoja. Ihan hyvä, että on toi näytelapaikka. Mulla kun mä tulin tänne, mulla oli ihan takimainen rivi ja keskellä. Se on varmaan lentokoneen huonoin paikka. Ihan... Täällä on vielä vähän pystymällä penkillä. Mitä ei saa yhtään saa? Sitten se vielä hyppää sen apilan väliin. Mulla oli tuolla matkalla semmonen ihastuttava rouva, jonka kanssa me keskusteltiin. Tuli maailman menosta semmonen varmaan karkeasti 70, semmonen vähän pienikokoinen mummo. Saksalainen. Ei mun suomalainen. Ja ihan kuule päällikkömimpi. Se oli rypännyt laskuvarjolla ja se oli nyt menossa johonkin Katmanduun maailmaan ja sellainen niinku reissaa ja mummo. Häpöteltiin kaikenlaista niinku. Katseltiin koko edessä oli vielä näitä porukkana. Mä katsoin. Mä lätin sen jonkun mummon kanssa. Se oli hyvä työ. Se selitti, että se oli ollut jossain niinku nuorena tikkana jossain rannalla jossakin ulkomailla seikkimoossa kerännyt jotain simpukakuja ja siellä sitten tullut sellainen komea nuori mies siinä kysyä, että mitä sä oikein touhaat ja sitten se oli että mä kerän nyt simpukakuja ja sitten se oli jotenkin jutellut siinä, että joo okei meillä on ollut Suomessa, eli mä oon Suomessa. Se oli sitten vaan jotenkin muutama sana siinä oli sekoitse, se oli pyytänyt sen jonkin juhliinsa ja se oli vaan mennyt niin, että sitten sai just vastata, että tää kaveri on vähän niinku varakkaampi, että se oli hirveät mansionit ja se oli vaan mennyt sinne jonkin sheikin juhliin siellä ja sitten kaveri oli vienyt sen lentokenttään ja sitten se oli siellä niinku